Miten sä oot tota, Ari, kalastanut tällä loppukaudesta ahventa? Onks välineissä mitään? No tota... Onko sitä tuntemattomia kuvattiin silloin, onko se syyskuussa vai? Joo, silloin oli aika lämmin. Silloin oli lämmintä vielä, mutta nyt näkee kaisasta väri häipynyt ja on syksy pitkällä, niin veden lämpö on kylmää, niin kyllä se vähän vaihtolämpöisenä elämänä vaikuttaa sen kalan ottihalukkuuteen ja ennen kaikkea siihen, että kuinka pitkään, koska se parvi niin innostuu, niin saattaa niin kuin sammua se syönti kanssa niin kuin tosi nopeasti tälle syksyllä. Mutta tässä on Weichangin 2,5-tuumainen jigi, 4,7 grammaksi tämä uusi Weichangin pää, niin tämä olisi just tähän vuoden aikaan, että näinkin pieni joo. Ahvenelle. Niin sun mielestä pitää pienentää silloin, kun... Kyllä mä pienentäisin loppukautta kohden. Joo. Ja Mikko Riekkinen on aivan eri mieltä. Mä just heitin 5-tuumasta ja ajattelin, että miksi kalaa ei syö, mutta sieltä se taisi se vastaus tulla. En mä näinkään sanoisi, että siis 5-tuumassa eri pukas, mitä kalaa sä yrität, kuinka isoja kaloja. Niin. Kaloja ettei yhtälainen niin kuin vaikka 5-tuumainen. Onko sulla tornamentti siinä? Nyt mulla on itse asiassa peitsankia. Peitsankia kanssa. Offsetti koukulla tuohon kasvustoon. Joo. Eli tämähän on tämä 5-tuumainen tornamentti. Ja tätä käytettiin siellä kisassa. Se on ihan älyttömän tehokas. Eli tähän kun laittaa tarpeeksi kevyen pään, niin täällä on tosi hyvä kalastaa täsmänä vaikka niin välimedestä niitä haukia, kuhia. Ja jotkuhan kerroi isolle ahvenelle kehuu tätä kyllä, joo. Maassa taivaassa. Itse asiassa viikko sitten, eikö 2 viikkoa takaperin, sain 43 senttisen. No niin. 5-tuumaisella, mutta... Just tällä. Mutta joo, ihan huikea peli. Mutta et toihan on kiva, mikä uutuutena on tullut nämä Weichangin jigipäät. Näitähän totta kai voi käyttää näitä tornamenttien kanssa yhtä lailla. Niin mikä näissä on niinku erikoista, kun Weichangin toi materiaali on erittäin erittäin venyvä. Niin nämä ei mene rikki millään. Nämä kestää ihan poskettomasti, mutta nämä on erilaista materiaalia kuin sitten taas tornamentit ja normaali PVC. Joo. Normaali tornamentissa pystyt tosiaan säilyttämään tämmöisessä tavallisessa vieheaskissa ja toimii hyvin, mutta Weichangit säilytetään aina omassa pussissa. Näitä on Weichangin varten tämmöisiä omia kasseja sitten ja täältä mä nyt voisin poimia tämän vaikka just ahvenelle. Nämä on hyvä pitää ihan tässä alkuperäisessä askissa. Käytön jälkeen vaan taas tuohon takaisin. Alkuperäis pakkaa. Kyllä, kyllä. Ja sinne vaan takaisin ja sitten tuohon salkkuun. Eli ahvenelle voisin poimia just tämän 2,5-tuumaisen tornamentti minnow. Tai sitten tämähän on huima peli tämä riskikritteri. Miten? Oletko sä muuten käyttänyt merellä tuota? Oo. Ja toimii? No, ai toimii. Mm. Ei, mutta se oli ihan pikku vinkkinä. Tää kun sä otat tän rapujikin, niin näitten sakset on muuten yhdessä tässä vaiheessa vielä. Joo. Ne kannattaa nyppästä erikseen. Joo. Ja sitten vaan toi nätisti koukku. Eli nää mennään takaisin näihin Weichangin jigipäihin, niin nämä on nimenomaan suunniteltu oikeastaan tähän Elastomax-materiaalin kanssa käytettäväksi. Joo. Ja kun tässä on 3 näitä väkästä verrattuna sitten taas näihin muihin Daiva-jigipäihin, siinä on se 1 metalliväkäinen vaan, niin tämä pitää paljon paremmin tämän Elastomaxin kiinni. Joo. Onko se helpompi pujottaa? No sitä mä en sano, että Elastomaxin pujottaminen on aina haasteellista, mutta se vaan täytyy painaa tarpeeksi syvälle tonne noin. Joo. Kato, nyt ei meinaa millään mennä, mutta sitten totta kai kun se saa kerran menemään tonne noiden taimaisten väkästen taakse se kanssa, se varmasti kestää siellä, niin kun se on tätä venyvää materiaaliakin muuten. Ja mikä vielä, näissä on, kato, nämä on 2X:n koukulla. Joo. Eli ne on erittäin niin kuin normaali paksumpi lankasi koukkuja. Ne on Saskasin koukkuja, se on se paras daivan laatu mitä on. Joo. Se on tosi liukas. Niin eipähän oikeede isonkaan kalan kanssa. Kyllä, eli sopii kuhaa käyttöön kanssa. Joo, aika hyvin. Ja miksei haukeakin heittää sitten, että siellä on
8/0 on se isoin pää. Että se on jo aika julma sillä kyllä. Joo, joo. Sillä voi mennä jo GT-kalaa sitten. Kyllä. Mutta no mainitaan nyt tämä setti, mikä mulla tässä vielä oli. Eli tämä on tämä Finesse XR-sarjan vapa. Joo. Vähän yli 7 jalkaa. Kato, minkä poimin kanssa. Meillä on samaa vapaa. Joo, okei. Okay. Mulla mutta, on tämä Finesse Carbo. Joo, mutta eihän, tässä on tyvi. Joo. Tätä hiilikuitua, meillä tässä on taas perinteinen korkki ja tosi tunnakas. Se 3-18 grammaa vapa. On joo. Joo, tää muuten sattui myös kisassa siinä molemmilla käteen. Just. Ahven vavaksi. Joo, joo. Tää aihe on mun mielestä aika onnistunut tässä on. Finessessä. Se on niinku kotimaisen ahvenen kalastukseen 7,1 jalkaa pitkä. Joo. Sopivan notkea, pitää kalat hyvin kiinni. Mutta on kuitenkin sitä. Silloinkin taidettiin jokunen sattuma kuha saada siihen. Joo. Ja saatiin ylös. Joo. Kyllä ahven vapa saa vähän olla kärkitoimen, että se pystyy heittämään niitä pieniä vieheitä. Että se heittäminen ei tarvitse harteista lähteä se heittoon. Niin joo. Siinä saa olla sitä hyvää kärkitoimintaa siihen sitten. Joo, ja kyllä mä tykkään, että on vähän sitä toimintaa, että se sitten kala, joo, kun ottaa, niin se pysyy kanssa kiinni. Joo.